No niin, tervetuloa padelluolaan. Nyt hypätään tämän vehkeen kyytiin. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Upra Formentorin kyytiin just asteltiin ja tää on tuota... Nyt sitten tulee mun käyttöön toviksi ennen kuin tulee tuolta tehtaalta sit toi Cupra Borni, mikä on sitten se täyssähköversio. Tää on tuota... Tää on niinku malliston tehokkain. Tää on niinku bensakoneella ja tuota 310 hevosvoimaa ja pääsi jo vähän tässä ajeleen, niin tähän lähtee tuota aika nätisti. Ja tää lähtee. Oi, mä en oo ikinä tuntenut mitään niinku, siis mä en oo hirveesti, tiedäks sä, tykkäänkö autoista, mutta ei tuota, en mä tämmöstä ite päässy koittaa. Tää oli aika tuota elämys. Oi, sit se oikeesti lähtee. Niin lähtee. Tossa on ihan no mitä sulla on tästä? Sulla on tää sama Formentor, eikö se ole tuota, sama malli? Joo, bensakone, neliveto, palkitsee Suomessa varsinkin. No joo, se on kyllä tuota, just näin. Ja se on tuota, vissi onko sun iso inaverra, että niitä on eri malleja, on niitä kaksi vai kolme sitten, että millä varusteilla. Niin, kyllä. Ja tosiaan Cuprahan on siis brändinä aika uusi, että 2018 niin Seatista on irrotettu tämmönen sitten niin kuin sports-mallisto periaatteessa. Ilmeisesti aikanaan piti olla Seatin sporttimalli, mutta sitten päätettiin omaksi merkiksi sitten irrottaa. Mitä sä oot tykännyt? Sulla on nyt, onko sun vuoden alusta asti ollut toi vehje? Oh, ihan maaginen vehje. Todella hyvä. Ja mä luulen, että tämän kanssa ei myöskään tota... Mä nyt siis, mulla on entinen auto Hyundai Getz 1,1 litralinen. Siis ihan semmonen pikkuauto, niin sanotaan, että ajamisestakin voi nauttia, että se oli ihan niinku elämys. Tässä vlogissa niin ajatuksena käydä vähän tuota KV-skeneä läpi, vähän kansainvälisiä pelejä, vähän mitä Max meinaa tehdä ja miten sinne sitten mennään. Ja sitten ehkä tärkeimpänä, niin, että mitä niitä on. Et se on aika semmoinen sekava paketti, kun aletaan puhua, että äkkiseltään kaikki tietää World Padel Tourin, mutta se ei ole ainut paikka, missä voi kisata, jos haluaa ulkomaillakin pelata. Niin jos lähdetään siitä liikenteeseen, niin mitä kaikkea muuta on World Padel Tourin lisäksi ja Finnish Padel Tourin lisäksi? Niin siis World Padel Tour on ehkä se tunnetuin tuuri ja tota, sen alla pyörii sellainen tuuri kuin FIP. Eli tota, vielä viime vuonna niin FIP-kisoista sai tota VPT-pisteitä ja nykyään ei saa enää, palataan siihen kohta. Mutta tota, jos haluaa vaikka tennikseen verrata, niin World Padel Tour on vähän kuin ATP ja tota FIP Tour on sitten ITF kiertue. Ja tota, sit näiden lisäksi niin löytyy APT, joka tota on tällainen monakolainen miljardööri Fabrice Pastor laittanut pystyyn ja tota, se pyörii ehkä vähän enemmän tuolla Etelä-Amerikassa, mut myös tota, hyvin vahvasti esillä Euroopassa ja siellä on ihan sanoisinko identtiset palkintorahat, ehkä vähän isommat palkintorahat kuin World Padel Tourilla siinä mielessä, että ekalla tokalla rundilla ne saa jo ihan hyvin palkkaa ja tota, kun VPT:llä sit, niin se tota, palkintoraha painottuu ehkä finaaleihin ja semifinaaleihin. Eikö siinä ole ihan mielenkiintoinen historia, että eikö se ole tuota, melkein sama APT piti kilpailu pelaajista aikanaan, kun alettiin World Padel Touria laittava, mikä juttu siinä oli? Joo, siis 3 vuotta sitten niin tämä Fabrice Pastor otti yhteyttä jokaisen World Padel Tourin kärkipelaajaan ja pyysi hän heidät tota, mukaan sen niin kuin oman tuuriin ja lupasi isommat palkintorahat. Ja tota, ilmeisesti mitä mä oon kuullut, niin 29 pelaajaa oli jo allekirjoittanut sen APT-sopimuksen ja Fabrice olisi tarvinnut 30, että se olisi saanut kaikki VPT-sopimuspelaajat hänelle. Mutta tota, tämä yksi veijari ei ilmeisesti sit halunnut sitä allekirjoittaa, niin tota, siinä vaiheessa se APT vähän kuoli muutamaksi vuodeksi, kun nyt on tosiaan tullut takaisin. Joo. Ja sitten näiden lisäksi nyt sit tosiaan, onko se nyt edelleenkin sit FIPin alla, niin on näitä, tai FIP-turnauksia, niin eikö niitäkin ne ole sitten, onko 4 eri kategoriaa sitten? Joo, eli FIP-kisoja on 4 eri tasoluokkaa, eli sulla on FIP Promotion, johon tota top 100 suunnilleen ei saa osallistua VPT:llä. Sitten sulla on FIP Rise, missä se tippuu johonkin 80. Sitten on FIP Gold ja FIP Star. Ja tota, niissä on sitten Starissa vähän isommat palkintorahat ja Promotionissa sitten kaikista vähintään. Joo. Eikö se, sä pelasit ton Manolin Fernandin, eikö se ollut tuota, nimenomaan tämmönen Promotion, mitkä te voititte? Joo, FIP Promotion ja Münchenissä käytiin pelaamassa ja tota, voitettiin se.
Tuliko helpolla? Minkälainen se oli se turnaus? No kyllä se aika helpolla loppupeleissä tuli. Et siellä ei ollut näitä, ei ollut yhtään top 200 pelaajaa mukana. Eli joo, oltiin mun mielestä ennakkosuosikkeja, kun mä näin kaavion. Ja siellä on kaikkea muuta kuin espanjalaisia käytännössä. Siellä on Puolan parhaimmistoa, Saksan parhaimmistoa, tulee Belgiasta, Hollannista, kaiken näköistä. Mutta se promotion on sellainen, missä on hyvin pienet palkintorahat ja siitä saa aika vähän VPT-pistettä. Me saatiin 5 pistettä, kun voitettiin se kisa. Ja nyt sitten varsin tuoreena, ihan viime viikonloppuun pelaajat oli Dohassa ja nyt sitten Premier Padel taitaa olla tämän uuden kiertojen nimi. Joo. Ja tämä on nyt sitten erotettu VPT:stä, mutta oliko tämä nyt FIPin kisa? Joo, siis FIP lähti, just kun sanottiin tuossa aikaisemmin, että FIPin kisoista sai VPT-pisteitä vielä viime vuonna, niin nyt ei enää saa. Eli FIP ja VPT ajautui vähän riitoihin siitä, että miksi VPT-pelaajat ei saisi pelata muita kiertueita, koska heillä on sopimus VPT:n kanssa ja siellä on isot sanktiot, jos pelaa jotain muita kilpailevia kiertueita. Tämä Premier Padel, mikä sitten alkoi tuossa pari viikkoa sitten Dohassa, niin se on tämän PSG:n omistajan tällainen sheikki sieltä, jolla on muutama miljardi takataskussa, niin laittoi sen pystyyn tuossa jokunen kuukausi sitten. Ja tosiaan eka kisa oli nyt, ja siellä oli palkintorahaa 100 tonnia voittajille, mikä on 5 kertaa enemmän kuin VPT yhdessäkään kisassa on ikinä ollut, niin ei sinänsä ihmettele, että pelaajat haluaa siirtyä sinne kiertueelle. Eli tällä hetkellä niin maailman parhaat pelaajat, ne pelaa VPT-kisoja ja sitten myös tätä Premier Padelia, mutta siinä on aika monen sotku, siinä on isot sakot tulos pelaajille ja kaiken näköisiä oikeuskäyntejä. Ja seikki meinasi sitten, että se maksaa kaikki noin sitten kulut. Mä luulen, että näin hän ainakin kommentoinut, että saa anna sakkoon, niin ei haittaa. Aivan päällikkö. Tässä nyt tulee varmaan aika kovinkin noi äänet. Tässä on muutama eri moodi tässä autossa. Nyt päällä on toi Cupra-moodi, tai onko se moodi vai mikä. Mutta on sportti ja silloin kanssa on alusta vähän jäykempi ja sitten on niin kuin maantieajo. Et se on itse asiassa se nappi siellä jo. Mä en tiedä, onko siitä sun autossa Niin sä näet, että sitten siellä on... Ei löydy valitettavasti tätä nappia, mutta ei se mitään. Joo. Nyt on tää ihan normi mode päällä ja kuulostaa ihan hiljaiselta ja tyylikkäältä. Ja sit kun laitetaan toi... Näissä valoissa voidaan laittaa toi Cupra mode päähän, se on kyllä aika päällikkö. Joo. Ja nyt kun painetaan tosta, niin se alkaa vähän kehrää. Ja jos me laitetaan neutraali. Vähän tuollainen ilmoittaa, että on 4 pakoputkea ja 4 vetoa, 310 heppaa, 0-105 sekuntia suunnilleen. Hurja touhu. No mitäs sitten, sä meinasit kans kisaa vähän ulkomailla. Mä olisin tosiaan mielenkiintoista kuulla, että miten, onko sä aikaisemmin tai olet kisannut aikaisemmin, niin miten sun kansainvälinen polku on lähtenyt? No mulla lähti käytännössä Ruotsin suunnasta, eli Ruotsissa on todella kovatasoinen Swedish Padel Tour ja siellä aloitettiin Tapanaisen Juuson kanssa ja ilman muuta suosittelen, että sinne lähtisi mahdollisimman moni suomalainen testaamaan, että se on todella kovatasoinen. Ja siellä kun tuli pelattua, niin tuli vähän sellainen fiilis, että olisi kiva, kun ne ruotsalaiset käy pelannut World Padel Tourin kisoja, niin miksei itsekin menisi. Sitten vaan anomalla villii korttia World Padel Touriin, niin lähti oma polku, eli 3-4 kisaa piti anoa ja sitten loppujen lopuksi saatiin villikortti. Eli jos ei ole World Padel Tour -pisteitä tai ranking-pisteitä, niin ei oikeastaan mitään saa omaan päästä mukaan, eli sun on pakko saada sitten villikortti. Joo. Ja sitten kun se saatiin, niin tuli yksi matsivoitto siellä ja siitä sai sitten pisteitä. Ja se oli jäänyt hetki silloin kesällä, se oli ihan niin kuin suomalaisen padel-historian niin kuin tämmöisiä varmasti niin kuin hienoimpia saavutuksia. Että tässä saat tietyllä tavalla tässä nyt voisi ajatella, että suomalaiselle padelille, niin sä olet varmasti semmoinen poluraivoa ja joku näyttää, että miten se voisi tapahtua. Et niin mullakin olisi vähän niin kuin haaveena päästä jotain KV-pelejä pelaa. Niin että sitten sulta saa varmasti siihen hyvä oppia, että mistä kannattaisi lähteä. Ja mun tasoinen pelaaja, 3 vuotta intensiivistä padelia takana, niin se taso ei ole vielä semmoinen kansainvälisesti kovin kummonen. Vaihtoehtoja on onneksi monia tällä hetkellä, eli se VPT ei tosiaan ole se ainoa, mutta tuossa on tietty ehkä se tunnetuin ja ehkä siinä on
meikäläisille enemmän eniten niin fiilistä tällä hetkellä, että se on kuitenkin tulevia playlla ja tota, World Padel Tour alkaa olla aika tunnettu brändi kuitenkin, niin se on ehkä siinä, missä on eniten fiilistä niin pelaajan näkökulmasta vielä ainakin toistaiseksi. Mutta olisiko mulle esimerkiksi se FIP Promotion olisi semmoinen, mihinkä voisi ehkä käydä koittaa? No vähintään. Eli FIP Promotion on tota hyvä tasoinen, mutta siellä ei tosiaan ole näitä niinku ihan maailman huippuja. Eli onko se niin, että tosiaan top 100 vai jopa top 140 ei saa osallistua siihen. Niin siellä ei ole näitä niinku sairaita pelureita. Et siellä on käytännössä kaikki voitettavissa, mut myös... Tota... Tämähän onkin hyvä. Hakke varis soittaa. Tämä nyt yhdistää puhelimen tähän. Sä oot Akke nyt kaiuttimella itse asiassa videollakin. Videolla? No me kuvata Maxin kanssa tässä just vlogia. Kuvaatte vlogia. Okay. Olis kiva ottaa sunkin kommentit. Mikä fiilis, kun saat lainata Okun yhdeksi viikonlopuksi? Lainata. Puhutaan just kansainvälisistä peleistä. Meinasitko sä pelaa noita KV-pelejä? Jaa, milloin? En mä tiedä. Joo, koska vaan. Tällaista ninja peliä. No niin, nyt pitää lopettaa tässä. Aina se YouTube laulaa. No niin, moro. No niin. No mitäs sitten, sulla nyt sit ajatuksena pelata näitä kansainvälisiä pelejä, niin mitä sulla on nyt kalenteriin? Mitä sä oot laittanut ja kenen kanssa meinaisit näitä pelaa? No mulle en oo kalenteri kattonut sen pidemmälle kuin tota toukokuun loppuun, eli mulla on ollut tota polviongelma nyt pidemmän aikaa, niin ei oikein. Menee vaan makuun, kun katsoo niitä ulkomaalaisia kisoja, niin halunnut välttää sitä huonoa fiilistä, mutta nyt tuntuu polvi itse asiassa hyvältä. Niin siellä on Brysselissä parin viikon, kolmen viikon päästä suunnilleen on noin VPT:n karsinnat. Ja sitten siitä pari viikkoa eteenpäin, eli toukokuun puolessa välissä, niin Kööpenhaminassa on sitten seuraava VPT-karsinta. Eli ne kaksi vähintään sitten seuraavan kahden kuukauden aikana. Kenen kanssa meni sitten pelaa? Köpikseen toivottavasti Okun kanssa, eli Nurmion Oskarin kanssa, ja Brysseli on vielä auki, eli siinä on muutama vaihtoehto. Joo. Miten se, eikö aika tavallista, että näitä kisoja pelataan monesti eri parienkin kanssa? Niin varmaan optimaali olisi, että aina pelaa sama kanssa, mutta miten tuo kansainvälinen skene toimii ja pyörii? Onko se vähän niin kuin sitä kontaktien vaihtelua ja joku kysyy jotain, ja miten se toimii? Joo, se on nimenomaan sitä, eli silloin kun mä ihan alun perin yritin päästä kisoihin ulkomaille, niin oli aika mahdoton saada ketään ulkomaalaista pelikaveria siihen mukaan. Totta kai kun ajattelet, että toi suomalainen, eihän se voi mitään osata, että miksi mä menisin sen kanssa pelaamaan. Ja se vaati sen, että lähti Espanjaan treenileireille, käy eri akatemioissa, eri klubeilla ja näyttää mihin pystyy ja luo sitä nimeä sit siellä, että voi mennä tyypin kanssa pelaamaan ja siitä se käytännössä lähtee ja nyt sit kun saa kerättyä VPT-pisteitä, kun on itse pystynyt keräämään se 26 tällä hetkellä kasassa, niin mulla tulee ehkä joka toinen viikko ihan Instagramin välityksellä joku espanjalainen kysyy, että lähdekö mä pelaa sen kanssa kisoja ja tämän tyyppistä. Et. Joo, ja toihan on kova paikka sitten. Mä nyt itse tulin viime yöllä Espanjasta, olin kanssa reenaamassa ja kävin kolmella eri klubilla pelaaja muutamien eri valmentajien kanssa. Ja se jatkuva todistelu, että sitähän se on käytävä se polku, että meet ekaa kertaa jonkun toisen valmentajan kanssa uudelle klubille. No okei, itselle sattunut esimerkiksi paras päivä, kun oli siellä pelaa Padel Centerillä, niin jotenkin heti vaan mietti, että vitsi, että mä pystyn niinku parempaan. Niin. Se on sitä pikkuhiljaa ja sitten kun on näytön paikka, niin sit pitää pystyä suorittamaan. Miten sitten, tämä voi tietysti kenen muuttua tässä tulevaisuudessa, mutta jos sinä oot nyt tosiaan ensimmäisten joukossa näitä KV-pelejä ja muutkin Suomen kärjestä, ja mäkin haluaisin käydä pikkuhiljaa KV-pelejä pelaamassa, niin mikä voisi olla semmoinen polku sitten tuonne maailmalla menestymiseen, niin kun, jos puhutaan vaikka 5 vuoden, 10 vuoden päästä? No kyllä se vaatii matseja ulkomailla, että Suomessa kun pelataan, niin aika samat tyypithän siellä on vastassa kvartseista semeistä eteenpäin. Kyllä sinne ulkomaille pitää päästä pelaamaan erityyppisiä vastustajia vastaan, että siellä sen huomaa, miten monipuolisempi se osaaminen on. Eli vastustajat pystyy voittamaan monella eri tavalla ja Suomessa käytännössä meillä on kaikille se oma tyyli, millä me sitten voitetaan tai hävitään.
Swedish Padel Tour on hyvä esimerkki, ja itse asiassa kyllähän nykyään alkaa olla kaikissa maissa. Katos, toi on muuten hieno. Oi vitsi, toi näyttää, että on, jos on auto niin kuin tuossa kuolleissa kulmassa, tyylikäs. Joo. Eli Ruotsin lisäksi niin Saksassa on hyvä liiga. Siellä on varmaan kans niin kuin vähintään kerran kuukaudessa Saksan niin kuin oma tuuri. Joo. Niin kannattaa ilman muuta käydä siellä. Tai sitten jossain Ranskassa ja niin poispäin. Eli ne on niin kuin Italia, Belgia ja Hollanti näki on niin kuin kyllä, kovia padelmaita aina top 6 joukossa EM-kisoissa ja niin poispäin. Eli, joo. Eli ne on vaihtoehtoja. Ja sitten on nämä FIPit. Lähtisi ihan niistä promotionista liikkeelle, eli niihin pitäisi päästä mukaan sit sitä kautta, kun tulee pikkuhiljaa menestystä, niin sitten menee vähän kovempaa kisaa ja vähän kovempaa kisaa. Kyllä, että se polku voi olla monenlainen, mutta varmasti se on selvää, miten vaikka tenniksestäkin voidaan ottaa opiksi, että niitä kansainvälisiä, niitä pelejä tarvitaan, erilaisia kovia vastustoja, niin kuin sanoit. Ilman muuta. Ja voisi kuvitella, että aika monesti hyvä polku voisi olla meidän tuleville junioreillekin sitten esimerkiksi semmoinen, että pikkuhiljaa pääsee ihan siis miesten niin kuin D, C, B, A, siinäkin on jo alku. Ja sitten kun jos ollaan siinä vaiheessa, että näyttää, että oikeasti voisi olla potentiaali menestyä KV-kentillä, niin mun mielestä siinä kohtia sitten pitää saada kannustusta ja tukea siihen, että pystyy esimerkiksi käymään Tukholma. Että sitten sieltä voisi varmasti saada pelejä ilman, että se budjetti lähtee ihan käsistä. Kyllä. Niin ja tänään mä tulin tosiaan viime yönä tuolta Espanjasta ja ajattelin, että meidän kotiin, mutta sitten Max pyysi, että jäänkö pelaamaan vielä 7-9. Niin mä saan nyt okulainaksi, että sulla on Gille, pelaat sitten, mitäs se sukunimi lausta? Demianuk, jotenkin näin. Demianuk olisiko? Demianuk, joo. Mikä sä pelaat nyt tämän tulevan FPT-kilpailu hänen kanssaan. Onko sä pelannut hänen kanssa aikaisemmin? No joo, tää lähti siis siitä, että hän on valmentamassa täällä PK-seudulla ja olin sitten hänen valmennuksessa ja oli oikein hyvää ja treenin jälkeen niin juteltiin niitä näitä ja tuli mieleen, että no miksei me pelattaisi joku kisa yhdessä. Hänellekin vähän viikonlopputekemistä välillä täällä. Ja hän meni toi Suomen tulo myöhälle ja laukkuja ja Amsterdamin matkalle ja mulle kunnolla ja yhdet hikiset vaatteet oli, millä pelattiin eilen ennen lähtöä, mutta ehkähän me saadaan ihan hyvää vääntöä. Mäkään Okun kanssa ikinä pelannut, että kiva vastaa monesti, mutta kiva päästä pelaa hänen kanssa. Jotenkin Henkko, sytyn tälle Cupran logolle. Ja tässä on Maxin. Tää on nyt sit ihan niinku, eikö tää on muuten identtinen, mutta täällä konealla on sitten eri sisältö.
just oikea paikka. Tää on itse asiassa aika hyvä pari. Ja taas. Ai no nyt ei mennä. No tossakin isät on hävinnyt palloa kuitenkaan. On kyllä tosi kiva katsoa tuota Jonin liikettä, kuinka kevyesti se liikkuu. Se on kyllä käsittämättömän nopea. I think we had one wall, really long. I think you were done after that one ball. Yeah, I don't play long balls. I need any breaks. Like well, we need time to found our games. But the thing is, we can improve and we can be better. Saturday we begin. We try exactly on Saturday. Yeah, it was a really nice game. Thank you.